Ja ympäristössä ei ole lajiteltu 789. Mun pitää, no mä halusin tehdä niitä. Niin, no kun mä halusin tehdä niitä, kun mä luulin, että pitää tehdä koe. En mä voi vaan, no kun mä en tiedä siitä, kun mä halusin tietää, että pitääks mun tehdä jotain kokeita. Muuten mä merkkaisin kaikki, et käyty. Koska meillähän piti seiskalla käydä ne. Mutta ei näköjään käyty mun mielestä. This is easy. Free. Quite annoying with the lag because it lags so much. It's